pyramidi, jolla tapahtuu se, mitä on vuosi odotettu, eli Pösöllä on ensimmäinen kisa vuoteen. Puolangalla Ouneva Group Sprint, rallisprintti, ja meikäläinen käy vähän kokeilemassa, että toimiiko se vaihelaatikko ja onko sitä enää kuskiksi. Rataha on järven jäällä, eli soraa ei pitäisi tulla esiin. Sitä oli joku kilpailija soitellut kisajärjestäjälle huolissaan, mutta ei pitäisi nousta. Ja sen verran on pakkastakin, että ei pitäisi ainakaan vesikään nousta jäälle. Pasi kuvaa videoa tänään, Milla ottaa kuvia. Täällä on Millakin mukana pitkästä aikaa. Ja meikäläinen koittaa yksin hoitaa huoltomiehen hommat ja kuskin hommat, mutta se on rintissä helppoa tuo huoltomiehen homma, kun siinä on kuitenkin taukoa kierrosten välissä. Numerolla 42 on meikäläinen viivalla ja 44 on viimeinen numero, että kolmanneksi viimeisenä on reitillä, niin saa nähdä, palkitaanko odottaneet. Ja luokassa on 6 kilpailijaa ja 3 palkittaa, niin siinäpä onkin tavoitetta sitten tälle päivälle, jos sen pytyyn saisi, mutta ensimmäinen tavoite on se, että Pösö toimisi. Kello on 6.40, niin ei muuta kuin työnnettää tukkaputkella Puolangalla. Kaikki otei. Sain katsastuskortin ja numerot. Aika iso kortti. Ei mahukkaan ihan pikkutasku. Joo, nyt mehän ollaan vähän jumissa. Ollaan kahden auton. Mitä ne nuo lähet tuosta? Kahdet ne lähtöä siitä. Päästetään sitten mekin. Nyt siirrytään sitten itse pelipaikoille, eli tuonne järven jäälle. Siellä on ilmeisesti purku siellä järven jäällä sitten. Ja ilmeisesti jossa sitten raileriparkkikin. Nepähän se leviää seuraavaksi. Kyllä. Ihan hyvä. On täällä muutamia kilpailijoita. Siinä on lähtö. Missä tuo? On tää melkoinen perunasäkki. Alkaa ajot näkyä. Ei se mitään. Elää kumppanilla. Vanhasta muistista vuoden tavoille. Ja hyvin meni. Mutta miten kylläkin numero? Suomussalamme paakona on palannut tähän. Vuoje oli tarra kyleessä, niin tuossa numero näkyy ja Suomussalamme paakona.
Kiitos. Joo. Rata on käyty kiertämässä saattona tuossa äsken ja näyttää mukavalta raalta ajaa. Jouheva ja pari semmoista teknistä paikkaa, missä pitää mennä vähän kielikeskellä suuta, mutta muuten saapi antaa mennä leveästi. Pasi ja Milla siellä oli takalenkillä semmosessa kirraavassa oikeessa. Makkarat on hyviä. Ylipäätänsä. Mutta myös täällä. 2 euroa kappale. Monihan ei pysty syömään ennen kisoja, mutta meikäläinen pystyy. Eipä siinä. Nyt lähtee tuo kamera. Ei muuta kuin... Ei muuta kuin kisaa käyntiin. Vielä saa hetken odotella. Minuutin välein on lähtö, niin menee hetki ennen omaa ajoa. Näkyykö pössöä vielä? Ei. Eihän se oikein lähtenyt.
hirveätä reohaamista. Ei oikein mikään mutka mennyt nappiin. Jarrut oli kyllä ihan hukassa. En tiedä mihin ne on hävinnyt tässä vuoden aikana, vaan ei kyllä niinku auto ei pysähtynyt. Ei sen pysähtyäkään tarvi, mutta meni monta paikkaa silleen leväksi, kun ei himmannu. Vauhti ei hiljentynyt yhtään. Niin. Toki tässä ollaan vasta testaamassa vaan laatikkoa. Laatikko pelas kyllä. Kuski on vähän ruosteessa. Mutta onhan tässä ollut vuosi ajotaukkoa, niin ei pitäisi soimata niin kovasti itseä, mutta ainahan sitä haluaisi parhaansa tehdä. Mutta onneksi rintissä saapi kokeilla sen toisen kierroksen, niin jospa se tästä. Pikkusen malttia noihin paikkoihin ja tasaisella suoralla linjalla ja vedolla. Melkoista pumppailuakin oli, että vähän on ruosteessa ukko, mutta kyllä se tästä. Tyhjää parempi reeni ennen kotirallia. Pitää vaan koittaa se auto pitää nyt ehjänä, että pääsee sinne kotiralliin. Katsotaan, miten käy toisella lenkillä. Thank you.
Eikö ollut ihan hieno veto? No joo. 1,1 sekkaa lähti, kun vähän reuhasi vähemmän. Mutta maaliin tuli vähän ylikovaa. Aamulla ohjaaja infossa sanovat, että maali on pahassa paikassa, että siihen pitää ajaa varovasti. Ei, laskin pikkusen ylikovaa. Mutta sen verran varman päälle ajeli, että ei tarvitse palkintojen jatkoa jää. Tuli se suomalainen hiihtosijoitus, nelospaikka. Auto pelasi. Kuski ei. Kytkin toimii, eli siis laatikko toimii. Miten ne jarrut? No jarrut on vähän... Ehkä minä en osannut vaan käyttää niitä, kun se kuitenkin toisella lenkillä tuntui, että paremmin pelasi nuo jarrut. Varmaan niin ruosteessa oli vuoden tauon jälkeen jarrutkin, että ei oikein pitänyt, mutta tuota... Katsotaan saadaanko parsittua suoraan tuo etupuskuri. Jos ei, niin otetaan varaosa autosta puskuri. Tämä nimeä voi laittaa kotikisan listaan. Kaikki jees. Sain lohutuspalkinnon. Millan taskussa sulanne enkelisuklaa? Sitten kotti. Ajanko tähän kiinni? Saahankohan me pihaan tätä reteen? No saahan, kylläkö se nyt mennä. Joku kolahti. Ajettiinko me jonkun kissa yli? No ei. Sepä oli näppärä sunnuntaipäivä kisaa. Kello on 15.17. Aika vähän on tuota kello. Olisikohan se tuossa? Siinä se on. Tota noin. Käydään me katsomaan vielä auton vauriot. Minäpä voin käydä. Mene sinä vielä vehkeitä, niin käy vähän me katsomassa porukalla, niin kuin metsämoni sanoi. Tuota... Etupuskuri otti vähän damaakia. Se on vähän niinku... Koko kun eestäpäin kahtoo, niin näin tuo alaosa. Mutta tuollahan ois puskuri. Mutta... Kun tähän on suunnitteilla se katonvaihto kesällä, niin taidetaan tehdä semmonen homma, että me tuo vängättää vielä suoraan ja vaihdetaan etupuskuri sitten. Kahtokahan miten lenti rapautossa matkalla, kun ihan älytöntä sohjo oli koko matka. Niin, vaihdetaan varmaan kesällä etupuskuri. Mutta sainpahan tehtyä yleisölle viihettä tälläkin kertaa. Sehän se on tavoitteena. Kun ei pärjää, niin pitää jotain muuta tehdä. Mutta... Seuraavana Suomussalamiralli. Talvikauden päätös. Ja. Sinnehän tää lähettää sitten tyrkkäämään. Taas niin, että penkat heiluu.
Mitä mieltä olit pikkuveljen suorituksesta? No, olisi voinut jättää tekemistä. Sä nyt kovin tyytyväiseltä näyttänyt siellä penkalla, kun minä... minä nauroin ja kahtoin. Ei kovin tyytyväinen ilme ollut, vaikka sait 0+1. Mm. Joku muu olisi voinut ajaa. Tästä ei lasketa, jos pikkuveli tullut ei. Ja puolitahalleen voi ottaa hankkeen. Sitä ei oteta saldoin. Joo, kyllä. Ruvetaan purkamaan kuormaa, niin jatketaanpa suomussalamirallista sitten seuraavan.